Ai että, tänään oltaisiin uudessa videossa. Mä en oo siis pitkään tehnyt videoita, mutta tänään mä haluaisin vähän lisää jatkaa näitä kuvaamista. Mä oon ottanut tätä niin innollani ja niin hoidaa vaikka sen kunniaksi mennä pelata Hervacraftiin. Mutta mitä peliä kannattaa toki ehdottaa, mutta ei kannata välittää mitä tällä hetkellä täällä tapahtuu. Mä oon tällä hetkellä Hervacraftissa iphervacraft.net. Ja tehdään nopea tänne. Niin kuin jos ette kuule mua, niin sitten sanokaa silleen, että laitatte likee. No siinä nyt näkyy se. Mä laitan tuosta noin nopeet talteen, ei kannata välittää mitä mä teen Hervacraftissa, mutta no punkkasodassa ei oo ketään, mä en tiedä mitä mä tekisin.